VPS TV täällä Eilen Stadionilla, tuossa taustalla pyörii VPS Akatemia ja edessä sitten VPS edustusjoukkueen päivänä tämä Petri Vuorinen. Kauteen pari päivää, minkälaiset fiilikset tällä hetkellä, jännittääkö? No, en mä voi sanoa, että jännittää, mutta hyvät fiilikset on ja todella odottavat. Ja varsinkin nyt, kun me olin tuolla Helsingissä media-avauksessa ja sain rennosti vielä jutella muiden valmentajien kanssa. Ja sitten lauantaina maailma muuttuu vähän jonkun verran, niin kun tietää, että kilpailu alkaa, niin kyllä nyt on hyvä fiilis. Tosiaan pre-seasonin Vepsun tuli aika paljon muutoksia, päävalmentaja vaihtui, mutta valmentaja vaihtui staffia jonkin verran ja uusia pelaajia tuli, niin miten toi pre-season meni? No jälkeenpäin katsottuna niin tiedettiin, että on paljon töitä tehtävänä ja uusi valmennus niin sanotusti ja paljon uusia pelaajia, niin, mutta tosi hyvin mennyt ja valmentajien roolit käytiin läpi alussa ja työstetty sitä ja tärkeää on ollut, että valmentajat pääsee sisälle seuraan ja joukkueeseen ja se on onnistunut hyvin mun mielestä ja se liittyy myös siihen vastuunjakoon, että heillä kaikilla on isot vastuut tässä joukkueessa ja pelaajien suhteen niin tietysti kun joukkue on ollut nyt kasassa lähes 2 kuukautta, kun ajattelet siitä, kun kaikki on tullut ja sitten on tullut muutama uusikin pelaaja sen jälkeen, mutta hyvin on mennyt nyt varsinkin tämä loppuaika ja sen takia mä oon ehkä tyytyväinen valmentajanakin, kun on nähnyt, että nyt on mennyt niin kuin askeleita eteenpäin ja varsinkin viime viikkoina ja askeleita menee eteenpäin, niin se on tosi tärkeää niin kuin tietysti valmentajalle, myös joukkueelle ja pelaajillekin. Se, että se ei mene monta askelta kerralla, niin se pitää hyväksyä, että se menee askel kerralla ja nyt on ihan hyvä olo niin kuin sen suhteen, että tuntuu, että niin kuin joukkue on niin kuin hitsautunut yhteen tässä viime viikkoina tosi hyvin. Lauantaina tosiaan homma potkastaan käyntiin ja vastaan tulee FC Inter, joukkue, joka pelaa hyvän pre-seasonin tulosten valossa, niin minkälainen joukkue se tulee vastaan? No tulee hyvä joukkue ja mä sanoisin, että se on yhtenäisempi kuin viime vuonna ja aiemmin, kunnioitan kyllä sitä, että mitä ne on tehnyt ja se tuo meille ison haasteen. Mun mielestä se on yksi niin kuin tämän 2018 talven niin kuin joukkue tällä hetkellä todella kovassa iskus ja osoitus siitä tietysti loppukerrasta pääsi Suomen Cupin finaaliin nyt ja heidän pelitapani on ollut mun mielestä aika selkeä tähän saakka ja huomaa, että joukkue on onnistunutkin, se näkyy niiden pelistä. Mites VPS-valmistautuminen tuohon matsiin? No on mennyt tavallaan niin kuin sen saman saplunan mukaan, miten me ollaan työstetty tässä koko talvi, että käyty läpi alkuviikko meidän puolustuspelaamista Interi vastaan, että kuinka me lähdetään puolustamaan siinä pelissä ja otettu huomioon muun muassa silloin, kun menetetään pallo, että missä ja milloin meidän pitää olla ja olla mukana, koska Inter on todella hyvä vastahyökkäyksissä ja silloin, kun ne riistää pallon. Ja nyt tämä loppuviikko on sitten menty enemmän hyökkäyspelin ja sen suhteen, että kuinka hyökätään heitä vastaan, kuinka me pystytään voittamaan se peli. Yes, kiitos ja Petri, ja jatketaan tästä eteenpäin. Kiitos.